Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa totuuselokuvasta vlogin pariin. Nyt teattereissa pyörii Joker Fully Ado, eli vitsailija hulluutta kahdelle, joka on jatko-osa vuoden 2019 Jokeri-elokuvalle. Tänään siis puhutaan tosiaan tästä Jokeri kakkosesta. Mulla on semmoiset muistikuvat, että mä tykkäsin siitä ensimmäisestä Jokerista aikaista paljon. Ei se todellakaan täydellinen elokuva ollut, mutta mun mielestä tosi onnistunut tämmönen mashup Scorsesen taksikuskia ja King of Comedia. Ja siis mä en oo kattonut tätä leffaa kyllä sen ilmestymisen jälkeen, jotenka pidättäydytään näissä mielikuvissa. Sitten mä kuulin jossain vaiheessa tosiaan, että jatkoa on luvassa ja ensimmäinen kysymys oli, että miksi? Ensimmäinen Jokeri siis se oli hyvä tämmönen itsenäinen elokuva, joka ei todellakaan kaipaa jatkoa. Ja mä mietin, että mistä hitosta se jatko-osa edes voisi kertoa. No, sitten mä kuulin, että Lady Gaga on pestattu näyttelemään Harley Quinnia, ja tää elokuva kertoisi näiden kahden niin kuin rakkaustarinan. Ja, tässä niin kuin, aika samaan syssyyn mun mielestä ilmoitettiin siitä, että tästä on tulossa musikaali. Ja en nyt sano, että se herätti mun mielenkiintoa, mutta se herätti toiveita siinä mielessä, että okei, jos nää tekee niin sanotusti Texas Chainsaw Massacre 2, eli lähtee niin kuin ihan uusille urille, ja että jos siitä leffasta tehdään musikaali, niin siinä olisi myös mahdollisuus tavallaan niin kuin hullutella hieman enemmän, vetää ihan oikeasti crazyksi, ja nimenomaan kun ensimmäinen elokuva keskittyi tämän Jokerin tai tämän Arthur Fleckin mielenterveydellisiä ongelmia, niin nyt ehkä tämän musikaalin kautta olisi mahdollisuus mennä hieman vielä pidemmälle. No, nyt elokuva on nähty, ja tämä tosiaan kertoo siitä, että on 2 vuotta kulunut näistä ensimmäisen elokuvan tapahtumista, ja Arthur Fleck istuu linnassa Arkham Asylumissa. Ja sitten nyt on tulossa niin kuin oikeudenkäynti, missä sitten tarkoituksena olisi todistaa tai osoittaa, että tämä Arthur Fleck on mielenvikainen ihminen, hänellä on mielenterveydellisiä ongelmia, jotta hänet siirrettäisiin täältä vankimielisairaalasta saamaan parempaa hoitoa. Ja sitten tämä Arthur tapaa siellä vankilassa Harley Quinnin ja he rakastuvat. Ja oikeastaan, no siinäpä se. Tämä leffa oikeastaan niin kuin keskittyy varsinaisesti siihen oikeudenkäyntiin ja siinä sivussa sitten myös näiden kahden tähän niin kuin rakkauskuvioon. Ja tämä ei ole hirveän hyvä elokuva. Tämä on oikeastaan niin kuin kaikin puolin hyvin epäkiinnostava elokuva. Siis tämä vaikuttaa siltä, että kukaan ei ole halunnut tehdä tätä elokuvaa, kenelläkään ei ollut mitään oikeaa ideaa, että mistä tämä leffa kertoisi, mutta koska tuotantoyhtiön rahahanat on ollut auki, niin siinä vaiheessa on ollut tavallaan pakko tehdä tämä leffa, että tartutaan nyt tähän tilaisuuteen kerta, niin kuin tätä rahaa meille tyrkytetään. Ja no, siis tässä tämä oikeudenkäynti esimerkiksi on todella tylsä, sillä ei ole mitään annettavaa oikeastaan. Se oikeudenkäynti on pääasiassa sitä, että marssitetaan todistajia aitioon ja kerrataan edellisen elokuvan tapahtumia. Me ollaan nähty se leffa jo. Niin kuin, come on, antakaa jotain uutta. Ja ei, jos tähän jotain uutta antaa, niin tyyli yhdessä kohtauksessa valotetaan vähän niin kuin Arthurin menneisyyttä enemmän. Siinäpä se. Siis ainoa mielenkiintoinen juttu, mikä tässä oli oikeudenkäynnissä, on oikeastaan se, että nämä viittaukset Ted Bundyn oikeudenkäyntiin, joka niin kuin, mun mielestä tässä leffassa mainittiin, että tämä Arthur Fleckin oikeudenkäynti on nyt ensimmäinen, joka niin kuin televisioidaan suorana lähetyksenä. Ja todellisuudessaan Ted Bundyn se oikeudenkäynti oli sellainen. Ja no, siinä nyt on, että jos olet nähnyt tai tiedät Ted Bundyn tästä kuuluisimmasta oikeudenkäynnistä, niin tässä on tekijät selkeästi niin kuin ottanut siitä hieman mallia. Ja sitten tämä Arthurin ja Harleyn rakkaustarina on myös todella jotenkin laiska. Siinä ei ole minkäännäköisiä jännitteitä tai mitään semmoista, niin kuin, että
miksi me katsotaan tätä, miksi tämä elokuva kertoo just näistä kahdesta hahmosta. Ja siis tässä pahinta on vielä se, että Lady Gagalla ja Joaquin Phoenixille, jotka näyttelivät näitä hahmoja, niin valitettavasti heiltä puuttuu aika paljon tuota kemiaa heidän väliltään, että mä uskoisin sen, että nämä niinku rakastuu toisiinsa. Joskin täytyy sanoa, että se kohtaus, jossa ne tutustuu tai niinku jutskailee, jubailee ekaa kertaa, niin siinä oli ihan, siinä oli kiva yritys, tai siis silleen, niinku, että okei, tästä voi vielä tulla jotain, mutta siitä ei tullut mitään. Vittu. Ja kyllä, tämä on musikaali. Tässä on musikaalikohtauksia tai laulukohtauksia. Mutta valitettavasti tässä nyt selkeästikään niin kuin ohjaaja ei ole oikein tiennyt, että mitä se tekisi näillä musikaalikohtauksilla. Vaikuttaa enemmän siltä, että ollut ideointiriihissä silleen, että hei, meidän täytyy keksiä jotain uutta. Hei, musikaali. Kyllä, tähän laitetaan tämmöisiä kohtauksia. Mutta sitten kun näitä on tehty, niin siellä on niin kuin ohjaaja ollut ihan kädettömänä silleen, niin kuin, että vittu, mä en oikein tiedä, mitä tehdään. No, vittu laula. Eli toisin sanottuna, mä toivoisin, että niissä musikaalikohtauksissa olisi ollut oikeasti enemmän tanssia ja tämmöistä niin kuin interaktioa sen niin kuin ympäristön kanssa, mitä monesti musikaaleissa on. Mutta ei, nämä on enemmänkin semmoista yksin lauleskelua. Ja siis mun mielestä tämä niin kuin kulminoituu ehkä kaikista tylsimpään kohtaukseen, mitä on, missä tämä Arthur Fleck niin kuin puhelin luuriin lauleskelee itsekseen. Ja that's it. Elikkä nämä ei ole millään tavalla mielenkiintoisia. Tässä on yksi semmoinen musikaalikohtaus siellä oikeussalissa, mikä oli, mä olin silleen, että tätä, että silloin kun se tuli, niin kuin about puolessa välissä leffaa, niin mä olin silleen, että no niin, nyt päästään asiaan, että nytkö tää leffa alkaa, että tätä tämän pitäisi olla. Mut siinäpä se, siis ei jumalauta. Tää niinku ei osannut hyödyntää tavallaan ollenkaan. Ja kaikki se kreisiys ja semmonen niinku mahdollisuus revitellä ja kaikki tämmönen jotenkin niinku puuttu tästä elokuvasta. Ja yksi mun mielestä niinku suuri virhe, minkä tää elokuva tekee, on niin sanotusti Blade Runnerit. Eli mitä Blade Runner 2049 teki, niin on se, että mun mielestä ensimmäisessä Jokerissa oli yksi sen elokuvan parhaita aspekteja, yksi hienous siinä elokuvassa oli se, että se jättää riittävästi asioita auki katsojan oman päättelyn varaan, että mikä on totta ja mikä on tämän Arthur Fleckin kuvitelma ja fantasiaa. Ja tämä on semmoinen asia, mikä niinku mahdollistaa hyvät keskustelut leffan jälkeen. Ja tämä tekee saman, minkä tosiaan Blade Runner 2049, eli selittää, kertoo asiat, mitkä ovat totta ja mitkä eivät, jolloinka tavallaan se ensimmäisen elokuvan tulkinnan varaisuus, niin kuin siltä viedään se mahdollisuus katsojan omiin tulkintoihin. Ja se on mun mielestä tosi suuri synti, että tämä tavallaan, niin kuin, paitsi tämä on tylsä elokuva, niin tämä vähän niin kuin kusee sen ensimmäisen elokuvan päälle. Eli tämä on tosi tylsä ja mielikuvitukseton elokuva. Ja tämä on vielä kaiken lisäksi ihan hukassa omien teemojensa niiden käsittelyn kanssa. Siis tämä elokuva ei tunnu kertovan yhtään mistään. Se, mitä tässä leffassa oikeastaan nähdään, on niitä asioita, mitä normaalisti elokuvissa ei käsitellä tai kerrota tai näytetä sen takia, että päästäs niihin hetkiin, jolla oikeasti on merkitystä sen tarinan kannalta. Että tää on niinku enemmänkin semmonen kavalkaadi pois leikattuja kohtauksia jonkun DVD:n tai Blu-rayn ekstroista. Siis valitettavasti niinku nyt jää kuti piippuun ja tosi pahasti. Mutta jotta ei menisi pelkästään dissaamiseksi, niin puhutaan niistä hyvistäkin asioista, nimittäin näyttelijät. Tässä leffassa on hyviä näyttelijöitä, jotka vetää ihan hyvin. Siis ei ole huonoja roolisuorituksia. Tämä on kuitenkin niin kuin, siis sillä tavalla ihan tuntuu elokuvalta. Ja tavallaan niin kuin, jokainen näyttelijä sopii rooliinsa. Etenkin siis Joaquin Phoenix tekee mun mielestä tosi hyvän roolisuorituksen tässä. Ja en nyt muista 5 vuoden taakse, että kuinka hyvin hän veti siinä alkuperäisessä Jokerissa. Tai muistan sen, että veti hyvin, mutta en voi niin kuin, mun on mahdoton verrata nyt näitä 2 roolisuoritusta keskenään, mutta mulle tuli yhdessä kohtauksessa semmoinen fiilis tässä elokuvassa, että jumaliste,
voi olla jopa parempi roolisuoritus tässä elokuvassa kuin siinä edellisessä. Mun mielestä hieno, miten hän tasapainottelee niin kuin Jokerin ja tämän Arthur Fleckin välillä. Se oli niin kuin tosi edes. Ja tämä elokuva on tosi hyvän näköinen. Mä tykkään, miten tämä on kuvattu. Tässä on tosi hienoja kuvia. Osa. Mutta siinäpä se. Hyvät asiat tästä elokuvasta. Joo. Jos sua pelottaa juonipaljastukset, niin käy katsoa leffa. Tuu sit vasta takaisin katsoa tämä video loppuun. Et nyt kannattaa sitten laittaa sitä stoppia. Juonipaljastukset alkaa. Jes. Ei ole hirveästi sanottavaa nyt tästä leffasta varsinaisesti, mutta ihan ensimmäisenä täytyy sanoa se, että mun mielestä Jokeri nauroi liian vähän tässä elokuvassa. Ei ehkä ole maailman suurin synti, mutta jotenkin se ei niin kuin tuntunut samalla tavalla Jokerilta kuin siinä ekassa elokuvassa. Mutta toisaalta taas niin kuin, tämä nyt oli vähän eri sävyinen roolisuoritus, mutta silti hyvä. Ja siis toi, minkä mä äsken sanoin, että oli tosi hyvä roolisuoritus, niin oli siinä vaiheessa, kun hän on alkanut niin kuin edustaa itseään puolustusasianajajana siinä oikeudenkäynnissä, mikä muuten on myös mitä Ted Bundy teki. Ja siinä pitää sitä jotain puheenvuoroaan, niin siinä oli sille, vitsi, nyt on muuten hyvä buuki. Sitten mä mainitsin tuossa aikaisemmin, että oli yksi musikaalikohtaus, mistä tykkäsin, niin se oli se, missä vetään valot punaiseksi ja sitten se Jokeri vähän runnoo ihmisiä ja muun muassa sitten hakkaa sitä tuomaria sillä tuomarin nuijalla. Niin se oli semmoinen hetki, että vihdoin tämä elokuva alkaa, että jes, nyt alkaa tapahtumaan jotain ja tätä tämän leffan pitäisi olla. Mutta leffa oli kulunut siinä vaiheessa about puolet ja valitettavasti oikeastaan se jäi niinku siihen. Että niinku, that's it. Tämä leffa olisi kaivannut niinku ehkä samanlaista otetta, mitä vaikka Natural Born Killersissä. Että semmoista niinku vähän enemmän drivea ja energiaa ja nimenomaan kreiseilyä. Siis sillä tavalla, että haistatetaan vitu tämmöiselle perinteiselle elokuvakerronnalle ja näin. Ja vetään niin kuin enemmän balls to the walls. Tämä olisi kaivannut ehdottomasti sitä. Koska musta tuntuu, että tässä niin kuin vähän niin kuin yritettiin, mutta sit vaan niin kuin, no, hommat jäi puolitiehen. Ja haluan mainita vielä sen aloituskohtauksen, mikä lupaili jo ihan hyvää silleen, että tulee se Warner Brosin logo sieltä, kun jossain Looney Tunesissa, ja on nimenomaan tämä piirretty intro tässä leffassa, niin jotain tällaista sääntöjen rikkomista ja tämmöistä mä olisin kaivannut, niin kuin, tai tämä elokuva olisi kaivannut niin kuin ehdottomasti lisää. Mutta niin. Eihän sitä oikein tapahtunut, paitsi ne musikaalikohtaukset. Ja siis, mä en oikein tiedä, että oliko sekin niinku tyylillinen ratkaisu, että nämä on vähän tämmöisiä tylsiä nämä musikaalikohtaukset, että vähän lauletaan, that's it. Mutta niinku enemmänkin tuntui aina siltä, että aina kun tuli näitä laulukohtauksia, ei vittu taas. Niinku, näin on millään tavalla mielenkiintoisia. Näin ei vie oikeasti tätä tarinaa niinku millään tavalla eteenpäin. Ja sitten, joo, siis viimeinen asia, minkä nyt otan tässä esille, on se ihan loppu, missä se oli kyllä ihan kiva, että se oli istutettu tämä tyyppi, joka sitten loppujen lopuksi puukotti sen Jokerin, niin sehän nyt oli tiedossa jo, kun se ekaa kertaa näytettiin, niin oli sille, toi jatka tulee puukottamaan Jokeria, tai niin kuin, että hän tekee jotain ikävää, ja niinhän se teki. Mutta siis mä tiedän, että tää tulee herättämään taas näitä faniteorioita, mitä oli jo ensimmäisen Jokerin aikana, oli sille, että joo, että tää Joaquin Phoenixin näyttelemä Jokeri tai tää Arthur Fleck, niin se ei ole oikea Jokeri, se ei ole se Batmanin Jokeri, vaan se on se tyyppi, joka niin kuin inspiroi sitten sitä oikeeta Jokeria. Ja
on sanottu, että jo ensimmäisessä elokuvassa siellä näkyy se tyyppi, joka oli siellä kujalla, niin se on se oikea jokeri, se on se oikea jokeri. Ja mä tiedän, että fanit on varmaan tästäkin leffasta siellä, ui, kato sitten, kun se tyyppi, niin sitten se nauraa silleen, ja sitten siellä näkyy, kun se viilti itselleen ne haavat tälleen, niin se on niinku se Heath Ledgerin jokeri sitten, kato, kun joo, se on jokeri, se on se oikea jokeri, joka oli siinä lopussa puukotti tämä jokeri, ai, niin kuin siis voi vittu oikeasti. Kaikki tommoset vitun faniteoriat sun muuta, niin kuin siis okei, välillä on ihan fine, ja on niin kuin hyviäkin faniteorioita ja näin, mutta ei vittu oikeasti, tämä niin kuin, tämä jokeri ympärillä pyörivät noin, niin kuin, ja etenkin tuntuu siltä, että jotenkin just nämä vitun fanipojat on silleen, että vitsi, tämä on niin hyvä, kun tässä oli tämmöinen juttu, mutta hei, I got a message for you. Vittu, tämmöiset fanipoikahetket, ne ei kyllä valitettavasti tee elokuvasta yhtään parempaa. Joo, kyllä, fanipojat, niillä, ne ruikkii kyllä niin kuin lahkeeseen näitä kattoessaan, mutta ei oikeasti, ei sitä elokuvasta tule nyt vittu yhtään parempi, vaikka siellä kuinka vilahtaisi joku Kapteeni Amerikan kalsarit, mitkä sillä oli vittu siinä yhdessä elokuvassa. Joo, ihan vittu sama. Jes, paska leffa, mutta ei ollut kuitenkaan semmoinen niinku Crow huono, mutta tää oli huono. Et jos jotain arvosanaa tälle pitäisi antaa, niin kyllä mä varmaan tälle niinku 2 tähteä antaisin, tai ehkä jopa 2+ näyttelijöiden ansiosta, mutta oli kyllä vähän niinku turha. Siis tän suurin synti on se, että on ihan vitun turha jatkoosa. Tätä elokuvaa ei olisi pitänyt tehdä, ei todellakaan. Joo. Jos oot kattonut tän videon tänne asti, niin laita kanava tilaukseen, ellei oo jo. Ja jos et laita, niin älä sitten laita. Tossa taas parin päivän kuluttua tulee uutta sisältöä. Ja jälleen kerran puhutaan sitten kauhuelokuvista. Onhan lokakuu. Kiitos kaikille katsojille. Palataan taas siihen mennessä. Siihen asti. Moi moi. Jee!